Joo, lähdetään sitä Helsinkiin tässä. Mennään vähän ostaa olutta juhannusta varten. Tässä muutakaan viitti tälleen, kun tätä luppuaikaa nyt tässä töitten jälkeen. Huomenna taas viideltä töihin. Noin, pannaanpa tuo tuohon. Jos toi näette vähän. Se voi olla vähän alhaalla se kamera, mutta ei voi oikein mitään nyt tästä tilanteesta. Joo. Sitten pannaanpa tuo tuohon. Noin. Mä laitan noin avaran. Joo, ei ole tullut pitkä aikaa tässä nyt tehtyä videoita. Mä laitan sitä silleen. Siinä. Niin, videoita jo ei ole tullut tehtyä, kun tässä on tehty kovasti duunia. Mökylläkin on keritty käydä ihan hyvin perhana, kun piti laittaa viime vapaalla tuota auton pohjaa vähän kattoa. Kun siellä toi pakoputkin suojapelti vähän pärissä, niin täytyy saada se kohilleen. Vähän viilennystä, noin. En perhana kun sadesotki suunnitelma. Nyt juhannuksena tietysti olisi mahdollisuus. Ottaisin vähän vaatteet mukaan, niin mä voisin näyttää sitten, että minkä näköisiä ne on ne. Mitä mä siellä stuntmanit olisit. Mä lupasin se fashion esityksen siitä, että minkälaista sieltä kaikkea ostit, miltä ne näyttää niinku päällä siinä. Että tämmöstä kaikenlaista kivaa tässä niinku ollu siinä, mutta kyllä se tästä taas lähtee sitten, että huomenna olisi ollut vapaa, mutta otin tuossa vähän ylimääräistä, niin on silleen kivasti saada vähän paremmin pätäkkääkin nyt sitten seuraavan tiliin, niin jos sitten olisi mahdollisuus ottaa tämä sitten Pinnacle videon teko-ohjelma, saadaan sitten ruvetaan saamaan oikein viimeisen päälle videoita siinä. Ja kun nyt kerta 800 videota mulla on tullut täyteen, niin voisi tehdä jotain ekstraa siihen. Täytyy miettiä, mitä ekstraa mä laittaisin. Vintillä tapahtuu jotain jännää vaikka. Siellä voisikin jotain jännää puuhastella. Täytyisi käydä katsomaan. Joo, päästiin tänne Iisto, niin saatiin pullot palautettua ja mennään sinne juoma-osastolle tässä. 155 saadaan hinnasta pois, niin se on aivan loistava. Ja katsotaan mitä täältä varmaan löytyy aika hyvää settiä, että näitähän on. Ja kyllä se siitä. Pikkasen vähän hankalaa, kun taitelee yhdellä kädellä kameran kanssa, toisessa kädessä on kumihanska ja sitten koppa. No, kyllä se tästä. Hyvät asiakkaamme, huomattelut tämän ja 2. Varmasti. Mainoksia 5. Joo. Mitäs kiva tuolta löytyy? No siinä on sitten malkkordia. Otan otettua spelttia tosta ainakin. Yksi kappale. Joo. Sitten. Tää on taas niin hyvä tavaraa. Tuossa olisi keisari. Mikäs täällä on? Kato. 5 litran tynnyri ja sitten toi taas tuopi. Voisin ottaa ton kolpakon. 3 Pauloneria. Onks sillä väliä? Onks se tölkki? Ei. Siinä on 3 ihan mikä tahansa. Pullosta paras. Joo. Palataan niihin kohta. Nappaan tuosta kyllä jotain vielä. Kyllä. Onks täällä Svedu?
yritys. Totta kai tummana kokeilla. Se on aika hyvä. Joo. Katsotaan. Kyllä täältä löytää. Mutta täytyy laittaa. Tuossa on varmaan ruottalaista ainakin tuo pääkallo. Siinä. Nyt mä laitan kamera vähäksi aikaa pois, koska mä en muuten pysty tästä tekemään mitään. No niin, nyt päästiin tota. Joo. Istunnossa jo tässä niin saatiin homma hoitoon ja päätään sitten kotia päin tota no niin siinä, että ostettiin tuossa vähän ruokakin tälle illalle. Ei viitti täältä nyt ostaa semmoista isoa määrää. Huomenna kuitenkin mennään töiden jälkeen niin tuossa piipahtaan Jumpossa, sitten mennään Tammiston kansanterveyskauppa tietysti. Siellä on yksi semmoinen, minkä mä haluan maistaa, Viroserku olutta. Täytyy semmoinen Jusseksi saada makuusi. No niin, hellu rei. Se olisi nyt sitten, nyt katsotaan näitä antimia, mitä me ostettiin. Tähän nämä laastarit tässä lattiolta, että täytyy panna tuonne noin, jemmaa. Kyllähän hellettä piisas. Tyhjennetään tämä lahtikko tästä. Tyhjiä pulloja pois. Miksi näitä tyhjiä pulloja tulee kerättyä? No, ihan sen takia, kun mä tykkään, että kun on tämmönen, kun on vähänkin hienompi etiketti, niin sitä haluaa mielellään kerätä semmoisen pulloa. Siinä. Että tietenkin kun vaan niin mä vielä sitten tohon kohmruna sitten. No niin. Sehän se. Siihen niin. On harmoniasi selvin päin. Niin, totta helvetissä. Joo, ei vaan, mutta varmana osun noin pulloa. Niin täytyy olla varovainella. Joo. Nyt sitä olutta sitten, mitä me ajattiin juhannuksessa täältä. No joo, Paulaneerin Münsterläistä sieltä. Hefeweisse. Mä oon muuttanut tämän etiketin. Jännä juttu, että ne se halusi muuttaa. Minusta ei se entinenkin mikään huono ollut, mutta tuli tässä pieni juju tässä. Sitten osta 3 Paulaneeri, niin kylkijälle siellä tulee samaa hintaa sitten. Elikkä kolpakko. Ihminen on heikko hyvän tavaraa edessä, kun Jumalan kautta, kun jotain kylkiästä luvattaa, niin sehän iskee siihen kiinni kuin sikalimppuun. Joo. Sitten tämmöistä Karsbräu Helles. Ei ole mulle tuttu ollenkaan. Erittäin vaalea. Tää on vielä kirjoitettu silleen, että Homburg. Tarvitaan nyt olla Hampuria. Se on vaan väännetty niin kuin, että Homburg. Mutta saksalaista nyt kuitenkin. Ja tuplana samaa tietysti. Ja sitten maailmankordia. Terveisin vaan sinne maailmankordin suuntaan. Siinä. Aha. Mikä hirveä tääkin nyt sitten on, että Malmgrodin Spelt IPA, mutta valmistuspaikka on Saimaa Brewing. Täytyy kysyä tuo Malmgrodin, että mikä idea tossa nyt sitten on? Eikö niillä itsellä riitä noin vehkeet siellä, niin sanotusti? Joo. Ja pitää oikeastaan muuta sitten olutta tullutkaan. Eli tuohon nyt sitten 4 huomenna tulee tankkeri. Tankkeri tulee, joo, vissyä otettiin sitten tänne töihin. Tää vissy vedetään nyt janojuomaksi. Niin. Käydään huomenna hakee sitä tankkeria ja sitten otetaan se makubruinki ja sitten otetaan kanssa. Voidaan katsoa vielä kansanterveyskaupasta, jos sieltä löytyy joku semmonen sopiva semmonen et cetera. Tosi just mietin, että
varmaan kohta voisi ruveta näitä suojauksia purkaa täältä omaltakin osalta siinä. Mä vielä tämän elintarvikkeiden, tämän niin nämä mä nyt vielä käsittelen vielä. Siellä Snellmanin leikkeleitä, spagettivuoka, tuommoinen. Vittänä sen ihmeen käteen. Sitten pari kytkinlevy siinä. Ja otetaan toi spagettivuoka ja toi kanapitsi. Katsotaan minkälainen on. Siinäpä ne sitten. Otin mä vähän jälkäriäkin siihen. Ei muuten, mutta se, että halusin maistaa. Snickers-patukka Amerikan hyllystä. Ja tää on maapähkinävoilla oikein. Saapa nähdä. Nyt tuo varmaan imelää Samri. Siinä. En viitin sen tarkemmin ostaa näitä niinku nyt ruokaa tuolta Eastonista, koska huomenna kuitenkin menee tuonne Tammistoon, niin samallaan siinä sitten siltä pohjalta. Pitäisi varmaan raskiin lohta taas ostaa ja sitten salaatti täytyisi laittaa, vähän salaatin kastiketta ja siihen jotain sitten. Eikä sit jotain saada siitä touhusta. Mut tämmöisellä mennään siinä. Ja ihan tää nyt sillä, että jos joku ihmettelee, että onko toi määrä sitten riittävä, no en mä nyt yksin vedä näitä kaikkia. Ja tehdään sitä nyt olla kun mut siellä Fajerkin siellä on, niin ruoan kanssa, mun mielestä ruoan kanssa juhannuksena niin olut menee aivan loistavasti ihan siellä ja mielellään erilaisia ja erilaisia eri makuisia siinä tuonne, mitä tuo huomenna löytyy siinä. Tämmöisiä.